Hei, rakkaat katsojat. Nyt on aika vastata kysymyksiin. Tangenttikulma kysyy, ootko homo XD? En. Kaikki ihmiset ovat biseksuaaleja. Onko sessus XD? Voi kato, kun ei se yhteiskunta toimi sillä tavalla, että ses olisi sus. Bloodis kysyy, ootko burgeri? Monien mukaan kyllä. Ja olishan se aika kauhea pakottaa ne luopumaan uskomuksistaan, niin myötäillään nyt sitten. Ootko autisti? No, miten se nyt ottaa? Onko sessis niin kuin sessi? Voi kato, kun ei se yhteiskunta toimi sillä tavalla, että ses olisi sis. Sesmokki kysyy, lempielokuva? Eiköhän se ole tää lempisarja? Hankala sanoa. Brittihuumori uppoaa kyllä suurilta osin, mutta varmaan se sitten on Mock the Week. On tullut jopa käytettyä sitä muinoin soossina. Lempisarjakuva. Lempiyhtye. Täältähän se aika pitkälti selviää. Lempipeli. Tällä hetkellä Monsters Den. Yleensä mä pidän kuitenkin eniten autopeleistä. Lempijuoma. Se vaihtelee aika paljon. Yksi kestosuosikki on kyllä ollut Pommac. Lempiruoka. Spagetti ja jonkinlainen syötäväksi kelpaava kastike on ihan jees. Lempieläin. Se oli pitkään kissa, mutta sitten on tykästynyt tähän kyseiseen pesukarhuun. No takai sitten on se. Fursona. Ei mulla varsinaista fursonaa ole, mutta jos se jokin on, niin jompikumpi näistä. En osaa päättää. Ootko aseksuaali kaksois.dd? En suinkaan. Mun mielestä seksi on olennainen osa elämää. Mitä mieltä olet STP:n nykytilasta? Mun mielestä STP elää tällä hetkellä jonkinlaista taantuman ja murroksen aikakautta. Taantumaa siinä mielessä, että monet suurnimet, kuten Rasvis, Kaba ja Ministeri, ei ole enää parasvaloissa. Ja niin sanotun kärjen taso on siinä mielessä laskenut. Tämä murros on oikeastaan tämän tilanteen seuraus. Eli nyt tavallaan odotellaan uusia suurnimiä ja uusia legendaarisen statuksen saavuttavia puuppeja. Nousevista tähdistä parhaat mahdolliset omaa mun nähdäkseni Pintte, joka nosti jo viime syksynä aika huikeasti tasoaan ja on edelleen ehdottomasti kehityskelpoinen. Sodmi kysyy, kuka sä oot? Salaisuudet nyt auetoon, aion ottaa sus, sus, sus. Missä mennään ja mikä valuutta? Itehän ainakin menen tällä hetkellä kysymysten alkupäässä. Mä lisäksi huomaan sun yrityksesi ajaa mut markkinatalouden suohon, minkä takia mä kieltäydyn ehdottomasti ottamasta kantaa sun kapitalistisiin arvoihin. Onko mä oikeasti sä vai ootko sä mä? Pelaatko biljardia taskussa? En tietenkään. Ja sitä paitsi kuka voisi edes olla niin tyhmä. Kaikkihan tietävät, että keppiä ja palloja on helpompaa käsitellä avarassa tilassa. Vakseri kysyy, onko sulla muuta elämää internetin ulkopuolella? Myönnän, että melko vähän. Tää on kuitenkin ollut ihan tietoinen valinta, koska elämä internetissä on osoittautunut huomattavan paljon mielenkiintoisemmaksi kuin ulkomaailmanmeno. Whitney Dallas kysyy, ketkä ovat suurimmat STP-vaikuttajasi? Mä oon kyllä pyrkinyt ottamaan mahdollisimman vähän vaikutteita keneltäkään, mutta ehkä mä oon kuitenkin aika paljon yrittänyt matkia ministeriä. Epäonnistuen surkeasti. Sidisvidis vai nolla sulku? Sanotaan nyt tuo sidisvidis, kun sitä kuitenkin tulee käytettyä enemmän. Ja onhan se myös aika seksikäs kirjainyhdistelmä. Mikä on huonoin puuppi, jonka olet ikinä nähnyt? Omat videosi eivät kelpaa vastaukseksi. Tällä hetkellä ei kyllä tuu mieleen muita yhtä huonoja kuin sinä tuuva paska, muumipeikko, raiskaas, pikkumyyn ja muumimamma miettii itsemurhaa. Siinä videossa tiivistyy aika pitkälti kaikki, mitä huonossa sinä tuuva paskassa kuuluukin olla. Lempiefektisi Vegasissa. Videoefektien puolelta sattuneista syistä Unsharp Mask. Sillä saa kyllä kaikenlaista hienoa aikaa, jos sitä vaan osaa käyttää. Audioefekteistä oikeastaan distortion, koska se on sen verran simppeli äänenraiskaaja. Mikä vitsi ei vanhene puupeissa koskaan? Mä sanoisin, että perusraiskaus ja
Kyllä, mä lasken sen vitsiksi. Se toimii nyt ja aina. Ja aina. Ja aina. Entä mun? Minä luulen... Porsku kysyy, tuplajuustolla vai pekonilla? En ole koskaan tykännyt pekonista erityisemmin, sen sijaan tuplajuusto, varsinkin mäkkärin cheddar-tasoisena, maistuu aika saatanan hyvältä. Jos Henrikotot olisivat todellisia, nussisitko niitä? En rehellisesti sanottuna keksi yhtäkään syytä, miksi mun kannattaisi nussia Henrikotoja, olivat ne sitten todellisia tai eivät. Joten en. Pääsenks adminiks wikissä? Et. Sun pitäisi olla aika paljon aktiivisempi, jotta tästä aiheesta voisi edes keskustella. Kuvaile suhdettasi Adnan Petra 78 viidellä sanalla. Suolainen ja katkera. Lievästi kieroutunutkin. Pystyykö 0MK1V4H5 lainausmerkki 3 lainausmerkki aksentti ÖC pyörällä ryöstämään kebab-ravintolan, olettaen, että siellä on ulkomaalainen henkilökunta, joka ei ole tietoinen yleisestä hätänumerosta? Tietenkin. Kannattaa kuitenkin muistaa, että ravintolan työntekijät saattavat päästellä reippaita huuto, joten sitä 0MK1V4H5 lainausmerkki 3 lainausmerkki aksentti ÖC pyörää on paras polkea aika helvetin lujaa, jotta lainkuuliaiset kansalaiset eivät ehdi puuttua tilanteeseen. Ja olisihan se aika kauhea, jos kallisarvoinen 0MK1V4H5 lainausmerkki 3 lainausmerkki aksentti ÖC pyörä joutuisi takavarikoitavaksi. Entäs pystyykö samalla vielä tilata katajan marja pillu salamipizzan? Mä vähän luulen, että sen saa ihan ilmaiseksi, kun eräs henkilökunnan aggressiivisemmista jäsenistä heittää pakenevaa ryöstäjää ensimmäisellä karvaisen kätensä ulottuvilla olevalla tavaralla. Jos pedofilia olisi laillista, maksaisiko kaupan ulkopuolinen osapuoli laskun? Jos pedofilia olisi laillista, sitä tuskin kyettäisiin rahastamaan yhtään minkään osapuolen toimesta. Kuinka pitkä pinten vaahtosammutin on? No kuinka pitkiä vaahtosammuttimet nyt yleensä on? Sitten tulee kuulemma vakavia kysymyksiä. Vakavoidutaanpa nyt sitten. Uskotko, että isoja tekijöitä mittakaavassa Jubduk, Rasvis, Kaba tulee enää? Aivan varmasti tulee. Se on jo sitten eri asia, kuinka kauan siihen menee. Ehkä vuosi, ehkä 5 vuotta. Koska sinä tuuva paska kuolee? Sinä tuuva paska ei kuole. Koskaan. Joku, ehkä Pentti, on joskus todennut, että sinätuupapaska on ilmiö, joka tulee aina elämään jossain muodossa. Eli vaikka joku laaja tekijänoikeus ajojahti yhtäkkiä alkaisikin, sekään ei estäisi sitä, että YouTubessa pyörisi ainakin jonkinlainen määrä protestitekeleitä. Puuppiskene on ehtinyt levitä niin laajalle, että aina jotkut näitä hassun hauskoja videoremiksejä jaksaa tehdä. Uskotko, että kukaan yli 30-vuotias jaksaisi puupata? YouTube-puuvin puoleltahan löytyy 40-vuotias puuppaja nimeltään Chemistry Guy, joka on yhden sinätuupapaskankin aikoinaan tehnyt. Ei se siis aivan tavatonta ole, että vanhemmankin sukupolven edustajista löytyy puuppien tekijöitä. STP-rintamalla Pentti taitaa tosiaan olla vanhin, mutta eihän tässä montaa vuotta mene, että Penttikin liittyy sinne aikamiesten joukkoon. Mutta siis kyllähän puuppaaminen on sellaista toimintaa, joka ei järin paljon yli 30-vuotiaisiin iske. Ja koska STP on niin nuori ilmiö, niin vanhimmatkaan puuppajat ei ole hirveästi ehtineet vanhentua. Mutta katsotaan uudelleen vaikka 10 vuoden päästä. Limespeed kysyy, haluutko matkustaa mun kanssa neitsyt saarille? No, onpas vihjaileva kysymys. Kehtaako tällaisen edes vastaan? Totta kai haluaisin. Mille elokuvalle olet viimeksi nähnyt? Joku ikivanha Väiskivemmelsääri VHS se oli. Koskettava toteutus. No jos nyt ihan totta puhutaan, niin... Onko lemmikeitä? Paljon nousee penkistä. Hänin tuskin saan itteni nostettua. Katsotko South Parkia? Joskus takavuosina tuli katteltua aika ahkerastikin, mutta sittemmin kiinnostus lopahti. Nykyään en ollenkaan. Pitäisikö tässä kohtaa kysyä semmonen hassun hauska hampurilaiskysymys? Ai sellainen, että... Miksi burgeri meni kauppaan? Koska sun äitis on homo. Pentavus kysyy.
Voisitko kertoa, että miksi ihmeessä sinä olet niin saatanan pessimistinen kyrvänretale, joka ei kerta kaikkiaan osaa nauttia omista mahtavista videoistaan, vaan haukkuu itsensä ja videonsa lyttyyn jatkuvasti? Tätä on aika hankala pukea sanoiksi, mutta yritetään. Mä nautin videoiden tekemisestä aika paljon, ja mulla on yleensä tosi hauskaa niitä tehdessä. Kuitenkin sitten, kun mä oon saanut mun tekeleen upattua tuubaan, mä en oikein enää voi olla siihen kauhean tyytyväinen. Tai jos voinkin, niin mä en sitä halua tuoda ilmi, koska ihan viimeinen juttu, mitä mä haluan, on harrastaa itsekehua. Se on varmaan halvamaisinta, mitä voi puuppipiireissä tehdä. Mä siis harrastan itteen lyttämistä oikeastaan siksi, että koska mä olen todella itsekäs ihminen, niin mä koetan jollain tavalla kompensoida tätä piirrettä antamalla itsestäni epäitsekkään kuvan ulkopuoliselle. Päätäni on jo pitkään vaivannut, että miltä se pinten pieni ja soma vaahtosammutin oikein maistuu. Ole hyvä ja kerro kapulle. Se maistuu juuri sellaiselta niin kuin hyvän pikku vaahtosammuttimen kuuluukin maistua. Jännittävä ensimaku, täyteläinen jatko ja addiktoiva jälkimaku. Kaiken kaikkiaan aisti ja muitakin elimiä hivelevä kokonaisuus. Koska limpun toinen kysymys nauratti minua suuresti, haluan kysyä, että mille kappaleelle olet viimeksi kuullut? Juuri ennen näiden vastausten nauhoittamista tuli kuunneltua Bananaraman klassikko I Heard a Rumor. Kertakaikkisen loistava kappale, johon on mahdotonta kyllästyä. Kuinka purilainen olet asteikolla kukkahattutäti Fedora-intoilija? Jos tähän tosissaan haettiin jotain hassun hauskaa tason vitsailuvastausta, niin nyt seuraa pettymyksen perämoottori. Mulle ei ole koskaan tehty diagnoosia, ja mä oon muutenkin kaikin puolin jäävi vastaamaan tähän kysymykseen. Kysy vaikka Urpekselta, kun se vaikuttaisi tietävän. Mikä on viiltävän rehellinen mielipiteesi urpoliitikosta ja hänen puupeistaan? Niin, hetiköhän sä kysyt jotain Urpeksesta, kun mä sen mainitsen. Mulla ei ole Urpiksen puupeista paljoa pahaa sanottavaa. Tekninen toteutus niissä on yleensä ihan jees, ja kyllä mä olen monestakin Urpiksen videosta tykännyt aika paljonkin. Joitain ylikäytettyjä tai muuten epäkelpoja vitsejä niissä videoissa esiintyy ajoittain, mutta huumorin tajun piikkiin se kai vaan menee. Mitä taas tulee Urpikseen henkilönä, niin kyseessähän on ihan perusmukava jätkä, jolta tulee kuitenkin tasaisin väliajoin varsin kärkeviä mielipiteitä ihmisistä ja asioista, ja näiden mielipiteiden kanssa mä olen melko usein eri mieltä. Eniten nyppii se, kuinka ne mielipiteet on useimmiten joko jätetty perustelematta kokonaan, tai sitten ne on perusteltu aivan helvetin huonosti. Ja sitten kun nämä vajavaisuudet on nostettu esille, aletaan kaivaa niitä hautapoteroita puolin ja toisin, ja sitten kun argumentointi on edennyt tarpeeksi pitkälle, yleensä siihen pisteeseen, että Urpekselta on loppunut kaikki vähänkin järkevä sanottava kesken. Tyypillinen väittelyn lopetus on se, että Urpeks joko ilmoittaa, että ihan sama ei kiinnosta, tai potkii vastapuolen käytännössä aina mut chatista. Puuppichatin ulkopuolella meillä ei oikeastaan tuekaan sanaharkkaa, mutta ei mulla oikeastaan ole mitään Urpista vastaan. Sen sanomiset vaan usein saa mut reagoimaan hyökkäävästi. Javakotka 1 kysyy. Ootko joku turri homo? Tämä saattaa tulla pettymyksenä monelle, mutta ei, en ole turri homo. Mutta mistä sitä tietää? Onhan tässä vielä aikaa muuttua. Ugrinaali kysyy. Katotko My Little Pony Friendship is Magic? Ei ole tullut katseltua. Eikä varmaan tulevaisuudessakaan. Mulla ei ole mitään kyseistä sarjaa vastaan, mutta en myöskään näe hirveästi syitä katsoa niitä jaksoja. Sun lempipeli. Tää tulikin jo mainittua, Monsters Den. Miksi ei lisää Ertsu-uppauksia? Mä lataisin mielelläni lisää Ertsun videoita, jos mulla vaan olisi niitä jäljellä. Nyt on kuitenkin pakko todeta, että mä olen jo reupannut kaikki Ertsun videot, mitkä multa löytyy tai on joskus löytynyt. Quadron kysyy. Miksi teet aina vain paskoja videoita, kun itsekin tiedostat niiden olevan sellaisia? Siksi, koska paskojen videoiden tekeminen on hauskaa. YouTubeen mä lataan ne oikeastaan vaan siksi, että jotkut muut sattuu niistä pitämään. Aika käsittämätöntä on kyllä sellainen. Ja tuomittavaakin. Että niistä pidetään. Perunakommando kysyy. Miten sinä puuppiveteraanina et ole ottanut omasta tilanteestasi hyötyä ja ryhtynyt suuren luokan suosikiksi? Olisit takuulla ollut samaa luokkaa Ertsun JNE kanssa, jos olisit aloittanut jo varhain. Jos tarkkoja ollaan, niin puuppiveteraani tarkoittaa sitä, että on tehnyt puuppeja pitkän aikaa.
Mä aloitin puuppaamisen alle vuosi sitten, joten aika kaukana ollaan tällä hetkellä veteraaniudesta. Se on toki totta, että mä oon katsellut sinä turpaskoja jo vuodesta 2009, mutta mun videoeditointitaidot on sen verran olemattomia, että mä en edes osannut ottaa Sony Vegasia käyttöön ennen vuotta 2012. Silloinkin kun mä sain sen ensimmäisen kerran auki, mä en tajunnut sitä yhtään mitään ja jätin koko paskan sikseen puoleksi vuodeksi. Tätä taustaa vasten on kohtuullisen turha spekuloida sillä, että mä olisin saavuttanut merkittävästi suurempaa suosiota aloittamalla aikaisemmin. Mä en ylipäänsä tajua sitä, että mun tilanteesta voisi mukaan ottaa jotain hyötyä. Eihän suuren luokan suosikiksi muutenkaan ryhdytä, vaan sellaiseksi päädytään. Mun editointityyli ei suureen yleisöön uppoa ja eipä siinä kyllä mun tasoon nähden ole mitään yllättävää. Tähän loppuun on vielä aivan pakko todeta, että olisit takuulla ollut samaa luokkaa Irtsun kanssa JNE. On vähintäänkin käsittämätön mielipide henkilöltä, joka on laittanut Humpuupin listalla aikoinaan niinkin huikean korkealle kuin 8. sijalle. Loistava esimerkki siitä, kuinka sanotaan yhtä ja tehdään toista. Mutta ainakin me kaikki tiedetään nyt, että koko kysymys oli valetta, joten voidaan siirtyä hyvillä mielin eteenpäin. Vodkamato kysyy. Is it this Friday? Nyt on kyllä sen luokan kysymys, että... Could you shoot yourself? Muovikuert kysyy. Ketä puuppaista kaikista todennäköisimmin ei tule aloittamaan Let's Play-uraa? Muista puppaista on niin kamalan vaikea sanoa, varsinkin kun pelaaminen tuntuu olevan monelle niin suuri asia, mutta omalta kohdalta voin kyllä todeta sen, että Let's Play-uran aloittamisen todennäköisyys on aika tukevasti siellä nollan tietämillä, joten olkaa huoleti. Mikä on vanhin puuppi, jolle naurat vielä nykyään? Mä olen sen verran ikävä ihminen, että mä en naura vanhoille puupeille, mutta vanhin puuppi, jota tulee edelleen säännöllisesti kateltua, on... Mitä tällainen tavallinen ihminen voi tehdä tälle asialle? Jos tällä asialla tarkoitetaan kysymysvideossa mainittua sadantilaan rajapyykin saavuttamista, tehokkainta on ehdottomasti unsubbaaminen. Mä suosittelen sitä edelleen, koska tutkimukset osoittavat, että kaikkien sellaisten kanavien, joiden nimi on 95JS95, unsubbaaminen parantaa elämänlaatua ainakin näin paljon. Kun aina puhutaan ja kysellään siitä niin sanotusta STP:n kultakaudesta, niin puhutaan vaihteeksi siitä äärimmäisen kusisesta kaudesta, joka ei edes aikanaan tuntunut niin ylihianolta kuin muut ajanjaksot. Eli milloin STP:n tilanne oli huonoin ja kaikista kauimpana ilmaisusta STP:n kultakausi? Tämä on kyllä erinomainen kysymys. Muilla on varmasti eriäviä mielipiteitä, mutta mä heitän nyt kehään oman subjektiivisen mielipiteeni. Ehkä kaikkien aikojen kusisin kausi oli viime vuoden alku, koska silloin ei ilmestynyt oikeastaan mitään muistelemisen arvoista. Jos nyt tarkkaa ajan määritystä haetaan, niin mun mielestä vasta kesäkuussa 2013 palattiin vuoden 2012 loppupuolen tasolla. Voisinko edes vähäsen? Kuulehan nyt! Tämä on sen verran henkilökohtainen ja ikävästi ehottelevan oloinen kysymys, että... Ultimate Sami 100 kysyy, kuka on läskin tai laihin puuppaaja? Pakko myöntää, että en tunne yhtäkään puuppaajaa, joka olisi joskus puumannut läskiä. Mutta laihin puuppaaja on ehdottomasti Rasvakeitin V23. Mulla on jopa esittää väitteeni tueksi todistusaineistoa. Onko mopo meneekö lintassa? Mä olen 18-vuotias, joten... Onko ES hyvää? Mä oletan, että tässä tarkoitetaan Euroshopperin valmistamaa energiajuomaa. Mahdotonta sanoa, koska ei ole koskaan tullut maistettua. Vahva veikkaus on kuitenkin, että ihan samalta se maistuu kuin muutkin perusenergiajuomat. Missä asut? Vantaalla, mutta olen työssä täällä. Stellansin valikoimissa. Ootko autistinen homo Asperger lugiolainen? Voihan sen tuollaisellakin sanankäänteillä esittää, mutta ainoa ilmaisu, jonka tuosta voi huoletta allekirjoittaa, on lukiolainen. Niin sitäkään autuutta ei ole enää paljon jäljellä, kun kohtaan viimeiset ylioppilaskirjoitukset. Ootko tehnyt puuppejasi putkeen? Ai niinku tällaiseen. No joo, vakavasti otettuna. Oonhan mä kerran tehnyt puupin yhdeltä istumalta. Ei pitäisi olla kauhean vaikea arvata, mikä puuppi on kyseessä. Sitten Jeppu kysyy, milloin oli ne ajat, kun ripuli paska sperma kusi perse homo tussi tissi siitin anaali? Mielenkiintoinen kysymys. Tiettyjen tahojen mukaan ne sijoittuvat historiallisesti samaan aikaan kuin ripuli paska perse reijä
metristä kasvoillen. Toisaalta arviot voivat heittää jopa 10 metrin korkeuteen, koska kyseiseltä aikakaudelta on saatavilla vain sun vanha ulkotakkisi. On muutenkin melko todennäköistä, että huomaat sen olevan liiankin koska kaikenlainen historiallinen ajanmääritys on paskaa! Sane Mursu kysyy, mikä on sun lempi? Minä lemmin porskun ja uin. Sanon sulle pueoi 2, pei 2, peoi 2, peo. Kuinka paljon pystyt? Tasan 79 kertaa. Laskin aivan itse eilen. Alleni. Paljonko? Sen verran runsaasti, että oletko sinä seksuaali? No, joo, kyllä. Olen. Mikä kello on? Kello on ajan mittaamiseen tarkoitettu laite, jonka tehtävä on näyttää ajan lisäksi myös sun vaimos alasti Kreetalla! Miksi et ole? Sen takia, että mulla kuoli, kun se sai epileptisen kohtauksen. Kyrpä vai kulli vai siitin vai penis vai lerssi vai muna vai fallos vai elin vai kanki vai mulkku vai molo vai mela vai veitikka vai heppi vai viisari vai nahkapagotti. Mun on kyllä ihan pakko valita. Urpoliitikko ykkönen kysyy. Kuinka monta leijeriä niitä tekstejä oikein tarvitaan? Niin monta, että se näyttää hienolta. Mutta sen verran aikaa vielä vähän puuhaa se on, ettei sitä kovin paljon jaksa tehdä. Minkä asian haluaisit seuraavaksi oppia tekemään näin STP:n teon kannalta? Nopean puuppaustahdin. Pääsyy siihen, ettei multa niin paljon nähdä videoita on se, että mä editoin niin hitaasti, että mä ehdin usein turhautua tai tylsistyä mun projekteihin ja sitten ne menee jäihin. Edellisen puupin mä tein tosiaan 4 tunnissa, mutta se olikin ihan 0 effortilla, joten voisikin tarkentaa, että mä haluaisin oppia tehdä effort-puuppia nopeasti. Osaanko mä sun mielestä tehdä yhtään mitään oikein puupeissa? T-urpis, eli se ostan kangasta mies 2.dd. Tähän mä osittain vastasinkin aiemmin, mutta mä voisin toki käydä tätä vähän perusteellisemminkin läpi. Efektiraiskaukset sulla on mun mielestä todella hyvin hallussa ja niitä näkis kyllä mielellään enemmänkin. Sen sijaan jotkut tällaiset niin sanotut oikeat vitsit tai jotkut pidemmät yksittäiset kohtaukset, kuten esimerkiksi joku psain ratsastaminen 2-jalkaisella hevosella tai muut vastaavat, on mun mielestä usein aika tylsiä, mutta se varmaan vaan johtuu siitä, että mun huumorintaju on aika rajoittunut. Mutta siis efektiraiskaukset ja myös monet muut lyhyemmät vitsit ja muokkaukset sulta kyllä luonnistuu oikein hyvin. Niitä lisää. Kiitos. Kuinka monen 10 metrin korkeuteen tässä vielä mennään? No ainakin 4444! Siinä olivatkin kaikki esitetyt kysymykset. Kuulemiin. Muovikuerto kysyy. Mun pitäisi opetella puhumaan. Mulla on jopa esittää väitteeni tuoksi todist... Mulla on jopa esittää väitteeni tuoksi to... Helvetti. Mulla on jopa esittää väitteeni tuoksi... Mitä vittu? vittu, mitä paskaa. Mun pitäis oikeesti varmaan mennä puheterapeutille tai jotain. Tai vähintäänkin hankkia elämä. Mulla on jopa esittää väitteeni tuoksi... Mitä Miten mä en saa sanottua tota sanaa vittu tueksi? Miten se voi olla niin vaikee? Jumalauta. Mä en tajuu, voiko joku kertoa mulle? Mulla on jopa esittää väitteeni tueksi todistusaineistoa. Yes. Sen takia, että mun kuoli, kun se sai epäleptisen vittu. Vähän tätä materiaaliakin on melkein 1,5 tuntia. Mä en ois kirjoittanut loppuspiikkiä valmiiksi. Perkele. Mitähän mä... Sanon tuohon varmaan jotain ikävää, että kaikki unsubbaisi. Suosittelen sitä kyllä edelleenkin. Se taisikin olla nyt vihdoin ja viimein siinä.